Oppitunti 1. Terve chat. Ei hätää. On mukava jutella terveellisistä tavoista odottaessa. Olen samaa mieltä. Se saa ajan kulumaan paljon nopeammin. Mitkä terveelliset tavat ovat mielestäsi hyödyllisimpiä? Uskon, että riittävän veden juominen on yleisen terveyden kannalta ratkaisevaa. Täysin. Nesteytys vaikuttaa todella energiatasoosi. Lisäksi se auttaa keskittymään erityisesti kiireisinä päivinä. Onko sinulla suosikki terveellisiä välipaloja? Rakastan manteleita ja hedelmiä, ne on helppo tarttua liikkeellä. Ne ovat mahtavia valintoja. Minun täytyy varata niitä. Oppitunti 2. Katsekontakti ja itseluottamus. Oletko koskaan ajatellut katsekontaktin ylläpitämisen vaikutusta keskustelujen aikana? Täysin. Se on tehokas tapa osoittaa luottamusta ja sitoutumista. Luin, että se voi todella parantaa viestintää ja yhteyttä. Tuossa on järkeä. Kun katsot jotakuta silmiin, se tuntuu henkilökohtaisemmalta. Täsmälleen. Se osoittaa, että olet kiinnostunut siitä, mitä he sanovat. Oletko harjoittanut tätä taitoa jokapäiväisessä vuorovaikutuksessasi? Yritän erityisesti ammattimaisissa olosuhteissa, se rakentaa luottamusta. Se on hieno lähestymistapa. Onko se mielestäsi haastavaa joillekin ihmisille? Kyllä, se voi olla vaikeaa, varsinkin niille, jotka ovat ujoja tai ahdistuneita. Oppitunti 3. Verojärjestelmä. Tuottava keskustelu voi johtaa oikeudenmukaisempaan verojärjestelmään. Täysin. On tärkeää, että jokainen tuntee olevansa edustettuna näissä päätöksissä. Ja yhteisen sävelen löytäminen voi helpottaa eri ryhmien välisiä jännitteitä. Kyllä, yhteistyö johtaa usein tehokkaampiin ratkaisuihin. Mielestäni avoimuus on myös näissä keskusteluissa avainasemassa. Ehdottomasti. Ihmisten täytyy luottaa prosessiin, jotta se toimii. Oletko ollut mukana keskusteluissa verouudistuksista? Minulla on. On mielenkiintoista nähdä eri näkökulmien yhdistämistä. Haluaisin osallistua tällaisiin keskusteluihin saadakseni lisätietoja. Oppitunti 4. Tutkimus. Meidän pitäisi tutkia sitä enemmän. Ehdottomasti. Tutustutaan viimeisimpään kehitykseen. Netistä löytyy nykyään paljon tietoa. Kyllä, ja pääsemme helposti käsiksi akateemisiin artikkeleihin ja tutkimuksiin. Mielestäni olisi hyödyllistä myös vertailla eri näkökulmia. Se on hieno idea. Se antaa meille kattavan ymmärryksen. Lisäksi, kun keskustelemme tuloksistamme yhdessä, se tekee siitä kiinnostavamman. Olen samaa mieltä. Varataan aikaa siihen sukeltamiseen. Kuulostaa täydelliseltä. Odotan innolla löytöämme. Oppitunti 5. Mielikuvitus. Lapas olisi loistava makuupussi, jos käyttäisit mielikuvitustasi. Se on luova ajatus. Mitä muita käyttötapoja voit ajatella? Voit käyttää sitä myös mukavana pussina pienille tavaroille. Se on totta. On hämmästyttävää, kuinka jokapäiväisillä esineillä voi olla useita tarkoituksia. Täsmälleen. Jos ajattelet laatikon ulkopuolella, melkein mitä tahansa voidaan käyttää uudelleen.
Oletko koskaan yrittänyt tehdä jotain uutta vanhoista materiaaleista? Kyllä, olen tehnyt istutusastioita vanhoista tölkeistä ennenkin. Se on upea idea. Uudelleenkäyttö on sekä hauskaa että ympäristöystävällistä. Olen samaa mieltä. Se kannustaa luovuuteen ja kestävyyteen samanaikaisesti. Oppitunti 6. Tyylikkäät valinnat. Harkitse näitä ruskeita nahkasaappaat. Näyttävät todella tyylikkäiltä. He tekevät. Ruskea nahka on niin klassinen valinta, joka sopii kaiken kanssa. Täsmälleen. Mielestäni ne näyttävät hyvältä sekä farkkujen että mekkohousujen kanssa. Oletko jo kokeillut niitä? Mukavuus on yhtä tärkeää kuin tyyli. Ei vielä, mutta aion tarkistaa istuvuuden pian. Haluan varmistaa, että ne ovat mukavia kävellä. Se on fiksu liike. Hyvän saappaan pitäisi tuntua kuin ne olisi tehty sinua varten. Lisäksi nahka paranee iän myötä, mikä on bonus. Kyllä, ja ne voivat olla melko kestäviä, saat niistä paljon kulumaa. Voin jo kuvitella, kuinka he täydentäisivät asuni. Oppitunti 7. Syntymäpäiväperinteet. Rakastan, kuinka erityisiä syntymäpäivärituaalit voivat olla. Yleensä laulamme Happy Birthday ja puhoolamme kynttilöitä. Se on niin iloinen perinne. Se tekee päivästä todella juhlallisen tuntuisen. Täysin. On aina jännittävää kokoontua ystävien ja perheen kanssa siihen hetkeen. Ja kakku on ehdottomasti kohokohta. Mikä on suosikkimakusi? Olen suklaakakun fani, se on klassinen valinta juhliin. Suklaa on aina voittaja. Onko sinulla muita syntymäpäiväperinteitä? Joskus pelaamme pelejä tai kerromme hauskoja tarinoita syntymäpäivähenkilöstä. Se kuulostaa hauskalta. Se todella lisää juhlatunnelmaa. Kyllä, se on loistava tapa luoda kestäviä muistoja yhdessä. Oppitunti 8. Kuntoileminen. Kuntoharjoittelun aloittamiseksi mielestäni on parasta aloittaa kehonpainoharjoituksista, kuten punnerruksista ja kyykkyystä. Se on hieno idea. Ne ovat tehokkaita eivätkä vaadi laitteita. Täsmälleen. Lisäksi voit tehdä ne missä tahansa, mikä on erittäin kätevää. Pidän siitä, kuinka monipuoliset kehonpainoharjoitukset ovat voiman kasvattamiseen. Kyllä, ja ne auttavat myös parantamaan joustavuutta ja kestävyyttä. Oletko asettanut tietyn tavoitteen kuntomatkallesi? Haluan rakentaa yleistä voimaa ja lisätä kestävyyttäni ulkoiluun. Se on kova tavoite. Johdonmukaisuus on avain edistyksen näkemiseen. Olen samaa mieltä. Aion sisällyttää nämä harjoitukset päivittäiseen rutiiniini. Oppitunti 9. Taiteen tutkiminen. Onko lähellä taidegallerioita tai museoita? Arvostan mielelläni paikallista taidetta. Kyllä, kaupungissa on muutamia hienoja paikkoja. Yksi suosikeistani on modernin taiteen galleria. Se kuulostaa kiehtovalta. Nautin nykyaikaisista teoksista, jotka haastavat perinteiset näkemykset. Tulet rakastamaan tätä galleriaa, he isännöivät usein mielenkiintoisia näyttelyitä. Oletko käynyt siellä viimeaikaisissa näyttelyissä? Kyllä, näin viime kuussa kiehtovan asennuksen, joka sai minut todella ajattelemaan. Se on mahtavaa. Arvostan taidetta,
joka herättää keskustelua. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka taide voi heijastaa yhteiskuntaa ja herättää tunteita. Olen innoissani tutkiessani ja katsoessani, mikä minua inspiroi. Oppitunti 10. Muistojen luominen. Tulevaisuuden muistot kuulostavat mielenkiintoisilta. Miten luot pysyvän muiston? Uskon, että hetkien vangitseminen valokuvien ja päiväkirjojen avulla auttaa. Se on upea idea. On mukava muistella erityisiä aikoja. Kyllä, ja kokemusten jakaminen rakkaiden kanssa tekee niistä entistä merkityksellisempiä. Olen samaa mieltä. Joskus pelkkä tarinoiden kertominen voi pitää nuo muistot elossa. Täsmälleen. Haluan myös luoda perinteitä, jotka voidaan siirtää eteenpäin. Niistä voi ajan myötä tulla rakkaita perhemuistoja. Kyllä. Se on kuin perinnön rakentamista jaettujen kokemusten kautta. Rakastan tätä näkökulmaa, se saa jokaisen hetken tuntumaan tärkeältä. Oppitunti 11. Oikolukuprosessi. Olen oikolukenut työtäni, ja mielestäni se voisi olla tiiviimpi. Se on hieno taito kehittää. Selkeys on viestinnässä avainasemassa. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että viestini ymmärretään helposti. Oletko löytänyt tiettyjä alueita, jotka kaipaavat parantamista? Kyllä, huomasin, että jotkut lauseet ovat liian sanallisia ja niitä voidaan lyhentää. On hämmästyttävää, kuinka tarpeettomien sanojen poistaminen voi lisätä selkeyttä. Teen tarvittavat muutokset ennen sen lähettämistä. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Työtä on aina hyvä jalostaa. Kiitos. Olen nyt varmempi siitä, kun panostat siihen. Oppitunti 12. Ikimuistoiset oleskelut. Arvostan apuasi vierailuni suunnittelussa. Olen innoissani kokemuksesta. Pyrimme tekemään vierailustasi ikimuistoisen, ja olen täällä auttamaan sinua. Se on lohduttavaa. Rakastan vierailla uusissa paikoissa ja tutkia. Voin ehdottaa sinulle upeita paikallisia nähtävyyksiä ja ravintoloita. Haluaisin sen. Sisäpiirin vinkkejä on aina mukava saada. Lisäksi voin auttaa sinua mahdollisissa varauksissa. Se varmasti säästäisi aikaa ja helpottaisi asioita. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että viihdyt täällä. Odotan sitä innolla. Kiitos, että olet niin avulias. Oppitunti 13. Potluck-perinteet. Niin upea perinne. En malta odottaa näkeväni sinut siivouspäivänä. Minäkin odotan innolla. Potlucks on aina niin hauskaa. Jokainen tuo mukanaan jotain ainutlaatuista, mikä tekee ateriasta erityisen. Kyllä, ja se on loistava tapa kokeilla uusia ruokia ystäviltä. Ajattelen tehdä kuuluisan pastasalaattini tapahtumaa varten. Se kuulostaa herkulliselta. Olen varma, että kaikki rakastavat sitä. Toivon niin. Se on aina hitti kokouksissa. Otan mukaan jälkiruuan tasapainottamaan ateriaa. Täydellinen. Tästä tulee upea päivä täynnä hyvää ruokaa ja naurua. Oppitunti 14. Ravintoloiden etsiminen. Anteeksi, voitko kertoa minulle,
Missä lähin ravintola on? Varma. On hieno paikka vain muutaman korttelin päässä täältä. Kuulostaa kätevältä. Millaista ruokaa he tarjoavat? He ovat erikoistuneet italialaiseen ruokaan, joka on aina yleisön miellyttäjä. Rakastan Italiaa. Pasta ja pizza ovat suosikkejani. Nautit varmasti heidän ruokalistastaan, kaikki on tuoretta. Se on hienoa kuulla. Suositteletko jotain tiettyä ruokaa? Heidän lasagnensa on poikkeuksellinen, ja tiramisu on pakko kokeilla jälkiruuaksi. Tulee nälkä pelkästä ajatuksesta. Kiitos suosituksesta. Oppitunti 15. Kulinaariset valinnat. Millaista ruokaa meidän pitäisi syödä tänä iltana? Entä välimerellisen illallisen järjestäminen? Se kuulostaa fantastiselta. Välimeren ruoka on niin maukasta ja terveellistä. Olen samaa mieltä. Ruuat, kuten hummus, falafel ja tuoreet salaatit, ovat aina hittiä. Lisäksi on niin monia vaihtoehtoja jokaisen makuun. Täsmälleen. Se on täydellinen jakamiseen ja eri makujen kokeilemiseen. Voisin heti syödä grillattuja kebabia ja tzatziki-kastiketta. Se olisi herkullista. Etsitään hyvä ravintola, joka palvelee sitä. Olen innoissani voidessani nauttia ihanasta ateriasta yhdessä. Oppitunti 16. Varhaisvuodet. On vaikea uskoa, että on kulunut 25 vuotta siitä, kun muutin Torontoon. Todella. Millainen oli ensivaikutelmasi Kanadasta? Muistan oloni sekä innostuneeksi että hukkuneeni uudesta ympäristöstä. Se kuulostaa seikkailulta. Mitä muistat 5 ensimmäisestä vuodesta? Olin hämmästynyt monikulttuurisesta ilmapiiristä, se avasi silmäni monimuotoisuudelle. Se kuulostaa rikastuttavalta. Saitko helposti ystäviä alkuvuosina? Yllättäen kyllä. Lapset ovat hyviä yhdistämään kielimuurista huolimatta. Se on upeaa. Mistä aktiviteeteista pidit sinä aikana? Rakastin tutkia puistoja ja kokeilla erilaisia ruokia uusien ystävieni kanssa. Oppitunti 17. Kulttuuriperintö. Britit ovat yhtä paljon eurooppalaisen kulttuurin perinnön perillisiä kuin mikä tahansa kansakunta. Täysin. Heidän historiansa on syvästi kietoutunut maanosan kanssa. On mielenkiintoista, miten eri kulttuurit vaikuttavat toisiinsa ajan myötä. Kyllä, ja se muokkaa identiteettiä monimutkaisilla tavoilla, etkö usko? Ehdottomasti. Kirjallisuus, taide ja perinteet heijastavat kaikki tätä rikasta perintöä. Ja jokainen maa tuo ainutlaatuisen makunsa kulttuuriseen sekoitukseen. Täsmälleen. Se tekee historian tutkimisesta paljon kiinnostavampaa. Rakastan oppia, kuinka nämä vaikutukset ilmenevät nykyyhteiskunnassa. Minä myös. Se on muistutus yhteisestä ihmisyydestämme ja keskinäisestä yhteydestämme. Oppitunti 18. Taiteellisia vinkkejä. Voit lisätä tekstuuria maalauksillesi käyttämällä erilaisia työkaluja. Se on hieno vinkki. Onko sinulla muita ehdotuksia? Kyllä, kokeile eri näkökulmia ja näkökulmia tuoreen ilmeen saamiseksi.
Rakastan ajatusta kulmien kokeilemisesta. Se voi muuttaa kaiken. Todellakin voi. Myös eri medioiden sekoittaminen voi luoda uskomattomia tehosteita. Se on totta. Olen nähnyt joidenkin taiteilijoiden yhdistävän akryylivärejä pastelisävyihin kauniisti. Se lisää syvyyttä ja ulottuvuutta, jota on vaikea saavuttaa muuten. Olen innoissani kokeilla sitä seuraavassa kappaleessani. Sinun pitäisi. Kyse on tyyliisi sopivan löytämisestä. Oppitunti 19. Puhelinnumero. Voitko toistaa sen uudelleen? Kiitos. Varma. Se on 206555. Selvä. Ja mikä on sen numeron suuntanumero? Minulle on tärkeää muistaa se, kun tallennan sen. Kyllä, suuntanumerot voivat joskus olla hieman hankalia. He todella voivat. Tarkistan aina 2 kertaa virheiden välttämiseksi. Hyvä idea. Numeroita on helppo sekoittaa, kun on kiire. Täsmälleen. Ajan käyttäminen voi säästää sinut tulevilta ongelmilta. Täysin. Haluan kirjoittaa ne heti ylös. Oppitunti 20. Suunnitelmien tasapainottaminen. On tärkeää tehdä suunnitelmia ja pysyä elämässä perinteisessä mittakaavassa. Totta. Mutta samaan aikaan meidän ei pitäisi tuntea syyllisyyttä niiden muuttamisesta. Täsmälleen. Elämä on arvaamatonta, ja joustavuus voi olla avainasemassa. Kyllä, uusiin tilanteisiin sopeutuminen on arvokas taito. Joskus on välttämätöntä priorisoida hyvinvointimme jäykkien suunnitelmien sijaan. Olen täysin samaa mieltä. Syyllisyyden ei pitäisi estää meitä tekemästä valintoja. Kyse on tasapainon löytämisestä, joka toimii meille yksilöllisesti. Täysin. Se on perusta onnellisemmalle elämälle. Olen iloinen, että voimme keskustella näistä tärkeistä aiheista avoimesti. Oppitunti 20. Epäterveet uskomukset. Monet naiset uskovat, että heidän on oltava hyvin laihoja tullakseen hyväksytyiksi. On valitettavaa, että yhteiskunta usein edistää tällaisia epäterveellisiä ihanteita. Kyllä, ja tämä paine voi johtaa vaarallisiin tapoihin. Täsmälleen. On tärkeää edistää kehon positiivisuutta ja itsensä hyväksymistä. Olen samaa mieltä. Jokaisella on ainutlaatuinen vartalo, joka ansaitsee kunnioituksen. Ja terveydessä pitäisi olla hyvä olo, ei vain ulkonäkö. Täysin. Meidän on sen sijaan siirrettävä painopiste yleiseen hyvinvointiin. Kyllä, terveellisten tapojen edistäminen on paljon hyödyllisempää. Yhdessä voimme tukea toisiamme todellisen itsemme syleilyssä. Oppitunti 22. Mediavaikutus. Jotkut ihmiset uskovat, että tällaisen ohjelman katsojat saattavat käyttää asetta todennäköisemmin. Se on huolestuttava ajatus. Medialla voi olla merkittävä vaikutus käyttäytymiseen. Kyllä, se herättää kysymyksiä vastuullisuudesta mediakuvauksissa. Mielestäni on tärkeää ottaa huomioon käyttämämme viestit. Täsmälleen. Väkivallasta käytävä keskustelu mediassa on erittäin ajankohtainen nykyään. Ja on ratkaisevan tärkeää edistää katsojien kriittistä ajattelua. Olen samaa mieltä.
Koulutus voi auttaa lieventämään joitain näistä vaikutuksista. Kyllä, vuoropuhelun edistäminen näistä asioista on välttämätöntä. Kyse on turvallisen ja tietoisen yhteisön edistämisestä. Oppitunti 23. Marathon Legacy. Juoksijat ovat siitä lähtien yrittäneet juosta samanlaisia pitkiä maratonmatkoja. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka perinne jatkuu 1900-luvulle. Pitkän matkan juoksulla on rikas historia, joka inspiroi monia nykyään. Täysin. On hämmästyttävää nähdä, kuinka pitkälle urheilu on kehittynyt. Ja jokainen maraton kertoo tarinan sinnikkyydestä ja voimasta. Kyllä, jokaisella juoksijalla on oma motivaationsa osallistua. On innostavaa nähdä omistautumista tällaisten tapahtumien koulutuksessa. Ehdottomasti. Myös juoksijoiden yhteisöllisyyden tunne on erityinen. Ihailen, kuinka maratonit tuovat ihmiset yhteen yhteisen päämäärän eteen. Oppitunti 24. Koulutuspainopiste. Näiden koulutusalueiden kannustamiseen ja kehittämiseen panostetaan suhteellisen vähän. Se on totta. Jotkut aineet jäävät usein huomiotta opetussuunnitelmassa. On tärkeää käsitellä kaikkia oppimisen näkökohtia monipuolisen kehityksen kannalta. Kyllä, etenkin luovilla aloilla, jotka edistävät kriittistä ajattelua. Uskon, että jokainen opiskelija ansaitsee mahdollisuuden monipuolisiin koulutusmahdollisuuksiin. Täysin. Se voi sytyttää intohimoja ja kykyjä odottamattomilla tavoilla. Meidän on puolustettava tasapainoisempaa lähestymistapaa koulutukseen. Kyllä, luovuuden edistäminen perinteisten oppiaineiden rinnalla on välttämätöntä. Yhdessä voimme ajaa muutoksia, jotka hyödyttävät tulevia sukupolvia. Oppitunti 25. Ruoanlaittovinkkejä. Täsmälleen. Kun pasta on valmis, keitämme sitä suolavedessä muutaman minuutin ajan. Se kuulostaa tarpeeksi yksinkertaiselta. Onko sinulla jokin tietty aika mielessä? Noin 5–7 minuuttia riittää tyypistä riippuen. Rakastan sitä, että pasta voi olla niin monipuolinen ruokissa. Kyllä, se sopii hyvin monien kastikkeiden ja ainesten kanssa. Mikä on sinun suosikki pastaruokasi? Nautin spagetin tekemisestä tuoreen tomaattikastikkeen kanssa, se on klassikko. Se kuulostaa herkulliselta. Voisin kokeilla sitä ensi kerralla. Sinun pitäisi. Se on aina voittaja ruokapöydässä. Oppitunti 26. Harjoittelun ilo. Monet ihmiset kokevat, että he tuntevat olonsa erittäin hyväksi harjoitellessaan. Se on niin totta. On hämmästyttävää, kuinka fyysinen aktiivisuus voi kohottaa mielialaa. Täysin. Hyvän treenin jälkeen olo on aina energisempi ja positiivisempi. Sama täällä. Se on kuin luonnollinen tapa lievittää stressiä. Lisäksi se auttaa fyysisessä terveydessä, mikä on yhtä tärkeää. Ehdottomasti. Säännöllinen liikunta voi parantaa yleistä hyvinvointia. Onko sinulla suosikkiliikuntalaji, josta pidät? Rakastan joogaa, se pitää minut joustavana ja keskittyneenä. Se kuulostaa hienolta. Pidän enemmän juoksemisesta, se antaa minulle vapauden tunteen. Oppitunti 27. Vaaliurna. Näyttää siltä,
että äänestysurnasta on tullut monien keskustelujen keskipiste. Kyllä, mutta he eivät kuuntele taloa, joka on sulkenut sen reitin. Täsmälleen. On turhauttavaa, kun pääsyä rajoitetaan näin. Onneksi meillä on monia vaihtoehtoja mielipiteiden ilmaisemiseen. Se on totta. Voimme silti löytää tapoja saada äänemme kuuluviin. Oletko miettinyt erilaisia tapoja osallistua? Minulla on. Yhteisöfoorumeille osallistuminen voisi olla loistava alku. Se on hyvä idea. Keskusteluihin osallistuminen voi todella auttaa. Kyllä, ja se rohkaisee myös useampia ihmisiä mukaan keskusteluun. Oppitunti 28. Polyneesian vaikutus. Tiesitkö, että polyneesialaiset ryhmät saapuivat muilta Tyynemeren saarilta? Kyllä. Heillä on ollut niin rikas etsintä- ja asutushistoria. Yli 1000 vuotta sitten he navigoivat laajoilla valtamerillä. On vaikuttavaa, kuinka he käyttivät tähtiä ja merivirtoja ohjaamaan heitä. Täysin. Heidän meritietonsa on kiehtovaa ja inspiroivaa. On hämmästyttävää, kuinka he sopeutuivat myös erilaisiin ympäristöihin. Kyllä, jokaisella saarella on oma ainutlaatuinen kulttuurinsa, joka heijastaa tätä sopeutumiskykyä. Haluaisin oppia lisää heidän perintaistään ja elämäntavoistaan. Minä myös. Voimme oppia paljon heidän kokemuksistaan. Oppitunti 29. Beach House Hunt. Ehdottomasti. Aloitetaan nyt saatavilla olevien rantamökkien etsiminen. Kuulostaa hauskalta seikkailulta. Onko sinulla jokin tietty sijainti mielessä? Ajattelin jonnekin lähellä rannikkoa, josta on hyvät yhteydet rannalle. Se on täydellinen. Veden lähellä oleminen on niin virkistävää. Kyllä, ja haluaisin viettää aikaa nauttien auringosta ja merestä. Oletko miettinyt, kuinka monta ihmistä tulee mukaan? Mielestäni olisi hienoa saada muutama ystävä mukaan kokemukseen. Täysin. Mitä enemmän, sitä hauskempaa rantalomien suhteen. Voin jo kuvitella kaikkia hauskoja aktiviteetteja, joita voimme tehdä yhdessä. Oppitunti 30. Ajan ymmärtäminen. 1 vuosi on aika, joka tarvitaan maapallon kiertämiseen auringon ympäri. Se on oikein. On kiehtovaa, kuinka mittaamme aikaa tämän syklin perusteella. Suurimman osan historiasta ihmisillä ei kuitenkaan ollut niin tarkkoja menetelmiä. Täsmälleen. He luottivat luonnontapahtumiin seuratakseen vuoden aikoja. On mielenkiintoista, kuinka käsityksemme ajasta on kehittynyt vuosien varrella. Kyllä, ja miten se vaikuttaa jokapäiväiseen elämäämme tänään. Ihmettelen, kuinka eri kulttuurit näkevät ajan eri tavalla. Se olisi mielenkiintoinen aihe, jota voisi tutkia lisää. Ehdottomasti. Meillä on niin paljon opittavaa yhteydestämme aikaan. Oppitunti 31. Matka historian halki. Muistan, missä näimme lukiomme, sitten St. Catharinesiin ja sitten Niagaran putouksiin. Se tuo muistoja mieleen. Nuo matkat olivat aina niin hauskoja. Kyllä. Jokaisella paikalla oli oma viehätyksensä ja tarinansa kerrottavana. Niagara Falls oli henkeä salpaava, voisin katsella vettä tuntikausia.
Täysin. Luonnon voima siellä on todella kunnioitusta herättävä. Ja St. Catharinesissä on niin ihana yhteisöllinen tunnelma. Olen samaa mieltä. On mukava muistella niitä hetkiä elämässämme. He muokkasivat sen, mitä me tänään olemme, varmasti. Haluaisin käydä uudelleen noissa paikoissa ja saada uusia muistoja. Oppitunti 32. Paikallinen luomukauppa. Kotini lähellä on paikallinen luomukauppa, josta pidän todella paljon. Ai, onko yksi lähellä talosi? Se on upeaa. Kyllä, heillä on suuri valikoima tuoreita tuotteita ja terveellisiä välipaloja. Rakastan soppailua paikoissa, joissa luomutuotteet ovat etusijalla. Minä myös. Tuntuu hyvältä tukea paikallisia maanviljelijöitä ja yrityksiä. Lisäksi luomuruoka maistuu usein paremmalta ja on ympäristön kannalta parempi. Täysin. Oletko käynyt luomukaupoissa lähiaikoina? Kyllä, kävin yhdessä viime viikolla ja löysin upeita hedelmiä. Se on hienoa. Täytyy katsoa lisää paikallisia vaihtoehtoja. Oppitunti 33. Orjuutettujen ihmisten matka. Matka Afrikasta Amerikkaan oli uskomattoman traaginen. Kyllä, paljon enemmän ihmisiä kuoli orjina ennen lähtöään Afrikasta. Ja monet muut kuolivat matkalla valtameren yli. On sydäntä särkevää ajatella heidän kärsimyksiään. Täysin. Heidän tarinansa ovat olennainen osa historiaa, joka on muistettava. Kyllä, tämän historian ymmärtäminen auttaa meitä oppimaan ja kasvamaan yhteiskuntana. Se korostaa myös tasa-arvon ja oikeudenmukaisuuden merkitystä nykyään. Olen täysin samaa mieltä. Meidän on kunnioitettava heidän perintöään edistämällä muutosta. Heidän sitkeys innostaa meitä taistelemaan paremman tulevaisuuden puolesta. Oppitunti 34. Maisemien vangitseminen. Meidän pitäisi ehdottomasti ottaa kamerat mukaan upeiden maisemien kuvaamiseen. Täysin. Tulee niin paljon kauniita nähtävyyksiä valokuvattavaksi. En malta odottaa, että pääsen dokumentoimaan yhteiset seikkailumme. Kyllä. Kun sinulla on paljon valokuvia, on hyvä jakaa muistoja. Lisäksi on hauskaa kokeilla eri kuvakulmia ja valaistusta. Rakastan sitä valokuvauksen puolia, se tekee jokaisesta laukauksesta ainutlaatuisen. Täsmälleen. Jokainen kuva kertoo erilaisen tarinan kokemuksestamme. Olen innoissani nähdessäni, kuinka luovia voimme olla valokuvauksessamme. Varmistetaan, että meillä on tarpeeksi muistikortteja kaikille näille kuville. Oppitunti 35. Rajat. Ymmärtävätkö he minun rajani? Jotkut saattavat vastustaa, mutta on tärkeää kommunikoida heistä selkeästi. Olen huolissani siitä, kuinka ihmiset reagoivat, kun vakuutan itseni. On luonnollista tuntea niin, mutta rajojen asettaminen on hyvinvoinnin kannalta välttämätöntä. Tiedän, mutta silti voi olla haastavaa pitää kiinni. Muista, että kyse on itsesi kunnioittamisesta ja muiden opettamisesta tekemään samoin. Se on hyvä pointti. Minun on lähestyttävä sitä luottavaisin mielin. Täsmälleen. Mitä enemmän harjoittelet, sitä helpommaksi se tulee. Kiitos kannustuksesta. Pidän sen ehdottomasti mielessäni.